Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Viime videossa katsottiin vähän päästettyjä maaleja ja tänään kurkataan sitten nuo viime kauden torjunnat läpi, niin kuin tuossa edellisessä videossa lupasin. Sieltä on ihan kivoja klippejä tulossa, joten eikö lähdetä katsomaan. Ensimmäinen torjunta on näköjään tuosta TuPS-pelistä kotipelissä. Me johdettiin peliä tässä kohtaa muistaakseni 9-0. Ja sieltä tulee kova keskitys maalille ja kaverilla on oikeastaan tyhjä maali, mutta se lämäsee kivasti mua päin. Se mitä mä teen tässä hyvin, niin mä liikun tosi hyvin poikittain. Mä lähden tosi sähäkästi etutolpalta kohti maalin keskustaa. Ja no, se laukaus nyt tulee mua päin. Siinä on siis vastustajalla tosiaan se puolimaali ja tyhjänä, mutta pallo nyt tulee mua kohti. Kyllä toi on musta edelleen hyvä torjunta, koska tossa pitää kuitenkin liikkua poikittain. Jos mä en olisi liikkunut sinne tarpeeksi nopeasti, niin se laukaus olisi mennyt maaliin. Onhan toi siis enemmän hyökkäjä huonoutta kuin veskari hyvyyttä, mutta mä otan sen ilomielin vastaan. Ja hyvä startti tälle videolle. Seuraava. Tää oli Ripsiä vastaan vieraissa Riihimäellä ja tää oli kans tosi hyvä torjunta. Sieltä tulee syöttö vähän takavistoon ja ykkösen laukaus sinne mun tulosuuntaan, eli tossa kun mä liikun keskelle, niin se tulee vähän tonne mun paluusuuntaan vasemmalle ylös, niin tossa meikäläisen poikittaisliikkeessä mun pitää nopeasti pistää itteni valmiiksi ja laukaukseen, ja tää on ihan puhas reaktiotorjunta, että se laukaus tulee nopeasti, se tulee läheltä, se tulee kovaa ylös, niin siinä ei muuta kuin mä käännän mun kropan pienessä sivuttaisliikkeessä ja sit vaan luotan mun omiin reaktioon, ja se tulee selkärangasta, en mä edes kerkeen ajattelee sitä torjuntaa, kädet vaan tekee hommia ja ohjaa sen pallon yli maalista. Tosi hyvä torjunta. Pakko sanoa tästäkin. Ja asiat tuli myös vastustajan hyökkääjältä pienet läpyt, että toi oli oikeasti aika hyvä koppi. Ja on samaa mieltä. Pysytään Riihimäellä. Seuraava torjunta tulee toisella puolella. Tulee hyvä keskitys. Hyvä keskitys maalille ja pusku jää vähän keskelle, mutta tulee silti taas tuohon vasemmalle puolelle. Ja multa taas hyvä reaktiotorjunta. Nyt mulla on tosi hyvä valmiusasento, kun mä oon liikkeessä siihen keskelle. Mä pysähdyn, mä oon tasapainoisessa asennossa ja vasemmalla kädellä. Hyvä torjunta, ohjaus pallokulmaksi. Ja tässä kohtaa me oltiin mun mielestä 2-0 häviöllä, mutta siitä huolimatta niin pidin jollain tasolla pelissä mukana. Tosi hyvä torjunta. Seuraava. Tässä käytetään vähän päätä. Hyvä vastaantulo, tosi sähäkästi hyvässä tuommoisessa matalassa asennossa, koko ajan valmiina kuitenkin reagoimaan siihen itse laukaukseen. Sitten sieltä tulee tuollainen nopea kärkkäri tosi läheltä ja mä menen lähelle, pistän blokin siihen ja se nyt kolahtaa suoraan nassuun. suoraan naamaan. Mutta niitä tulee ja ei se siihen tottuu kyllä hyvin nopeasti. Ei ne oikeastaan hetkauta niin kuin millään tavalla, mutta hyvä vastaantulo, hyvä blokki, tosi hyvä suoritus ja hyvä torjunta kaiken kaikkiaan. Ei se ole aina jaloilla tai käsillä, vaan joskus käytetään myös nenää. Mennään eteenpäin. PK-Kouto vastaa vieraissa. Siellä on vapaapotku sivulta. Mä olin aika varma tässä, vaikka se oli vähän sivussa se vapari, niin mä olin tosi varma, että sieltä tulee suora yritys, koska siinä oli kuitenkin kulmaa yrittää maalia. Niin mä olin valmiina siihen koko ajan. Mä asentin sen muurin silleen, että ne kuitenkin estää sitä etukulmaa siinä hyvin. Ja sijoituin itse vielä silleen, että jos se nyt tulee siitä muurista ohi, niin mä pääsen sen hyvin käsiksi. Ja myös kuitenkin, jos se tulee keskitys, niin mä pääsen myös sen keskitykseen väliin. Nyt sieltä tuli tommonen vähän pehmeäksi jäänyt laukaus, mutta se kuitenkin pomppasi vähän ikävästi siinä, tai laskeutui just siihen mun eteen. Niin joutui kuitenkin arvioimaan sen pallon lentoradan silleen nopeasti, mutta tästä suoriutui tosi hyvin. Ei mitään oikeastaan hätää tässä. Tosi hyvä perustorjunta, mutta noiskin vaan pitää olla tarkkana, koska tuommoiset ns. Helpot pallot on usein niitä, missä tulee sitten pieniä virheitä ja toskin esimerkiksi, jos se pallo olisi pompannut suoraan maalin, että jos mä olisin sylkässyt sen siitä torjunnasta, niin siinä olisi ollut hyökkääjä paikalla ja pistänyt pallon todennäköisesti maaliin, mutta tämä meni tosi hyvin. Sama peli hetkeen myöhemmin tulee oikealta puolelta. Nopea hyökkäys, hyökkäjä ohittaa puolustajan ja ampuu tuonne vasemmalle alas. Hyvä sviippi multa, vasemman jalan sviippaus ja yhden käden torjunta ja pallo sitten vielä itselle haltuun siitä. Teknisesti tosi hyvä suoritus. Tämä mun sivuttaisliike on muutenkin tosi hyvä, mun asento on tosi hyvä, niin kuin me nähdään tuossa videolla. Se on matala, se on myös aika leveä.
Ne on vähän makukysymyksiä, jotkut ei tykkää leveysasennoista ollenkaan, jotkut ajattelee, että siitä ei pääse mihinkään, itselle se toimii parhaiten. Eli mun jalat on leveällä, painopiste on alhaalla, on koko ajan valmiina ponnistamaan, pääsin ylös tai alas tosi nopeasti. Ja tässä kohtaa hyvä sviippi vasemmalla jalalla ja painovoima tekee oikeastaan loput käsipallon eteen ja sain vielä kerättyä sen pallon sen jälkeen itselleni. Tosi hyvä torjunta jälleen kerran, ihan opetusmateriaali kamaa ja pysytään edelleen Tuusulassa ja toisella puoliajalla. Sieltä tulee kulmapotku, pusku ja jälleen reaktiotorjunta. Jälleen kerran hyvä sijoittuminen, hyvä tasapainoinen asento, hyvä liike siinä viivalla. Ja sit kun pallo tulee, niin sit taas vaan käsiä pallon tielle, kädet tekee töitä. Ja nyt ei ole ehkä teknisesti mikään sellainen tai ei ole mikään urheiluruututorjunta, vaan toi on enemmän vaan just sellainen, että tehdään se tarvittava. Eli mulla on hyvä tasapainoinen asento, ja sit vaan kädet sinne tielle. Ja sit päädytään naamalleen tonne vähän hassusti, mutta pallo ei mennyt maaliin. Toki tästä kohtaa peli oli muistaakseni jo 5-0 tai jotain vastaavaa, että oltiin siis häviöllä, niin ei sinänsä mikään merkityksellinen torjunta, mutta on niitä aina kiva napsia sitten. Peli oli tilanne pelissä mikä tahansa. Ihan hyvä torjunta tämäkin. Jälleen kerran. Seuraavaksi Järvenpää. Japs 4-7 vastaan. Vieraspeli. Ja tää oli sellainen, että tää pääsi vähän yllättämään, mutta kuitenkin sain sen torjuttua. Eli sieltä tulee pallonmenetys meiltä ja nopea vastahyökkäys Japsiltä. Tommonen pystysyöttö boksiin ja kaveri ampui siitä ykkösellä. Se, että se ampui ykkösellä, oli se, mikä yllätti vähän tossa. Eli mä lähden siihen vastaan, koska mä tiedän, että nyt tullaan tosi lähelle. Kun se syöttö tuli jo sinne boksiin ja mun piti päästä lähemmäs. Mut sit tosiaan se, että se ampui ykkösellä, niin se yllätti, mut mun liike oli kesken, kun se lähti ampumaan. Mut mä sain onneksi itteni kuitenkin nostettu tuolta vähän matalasta asennosta vielä ylös ja sain sitten kädet väliin. Se ei ole nyt ihan täysin semmoinen kontrolloitu torjunta, että toi on vähän holditon, mutta sain kuitenkin ohjattua sen pallon sitten vielä sivuun ja kaikilta niinku ongelmilta sitten loppujen lopuksi vältyttiin, että hyvä torjunta siinä mielessä. Mutta just tosiaan joskus noit vaan tulee, että hyökkää tekeekin yllättävän ratkaisun ja meillä on liike kesken tai jotain muuta vastaavaa, niin joskus ne yllättää. Ja se on niinku hyvän hyökkään sellainen ominaisuus, jos pääsee yllättämään. Mutta mullakin ehkä tossa, mä olin ihan varma, että se ottaa sen tatsin, niin mä en oikeastaan miettinyt semmoista vaihtoehtoa, että se ampuisi ykkösellä. Niin ehkä vähän siinä olisi pitänyt kans miettiä, mutta anyway, torjunta oli taas ihan kelpo perustorjunta. Jos mulla olisi ollut liike seis ja mä olisin ollut valmiin pitolaukauksia, niin mä olisin todennäköisesti liimannut sen, koska se tuli siis ihan suoraan kohti, mutta toikin kelpaa, ehdottomasti. Koipsia vastaan kotona. Sieltä tulee pystysyöttö boksiin ja multa nopea vastaantulo ja jalkatorjunta loppujen lopuksi. Pallo jäi vielä jotenkin elämään näköjään tonne boksiin. Mä en muistanutkaan, että toi jatkuu tolleen. Mä taisin missä missata jopa ton pallon. Ja ai niin, tää jatkuu vielä. Sieltä tuli vielä laukaus. Noniin. Mut joo, mennään tohon ekaan torjuntaan. Eli sieltä tulee pystysyöttö boksiin ja mä tuun ihan oikeusoppisesti vastaan. Mä luen sen tilanteen silleen, että mä en ehdi siihen ykköspalloon, mutta mun on pakko päästä kuitenkin lähelle. Tuun sinne lähelle ja teen vaihtestani ison tossa kohtaa. Nää on tosi makukysymyksiä. Jotkut tulee tuohon pienellä blokilla, isolla blokilla, jotkut tulee kovaa poikittain. Mä nyt suosin oikeastaan kaikkia, mutta nyt mun torjuntavalinta oli tollanen isompi blokki, koska se oli vähän, tai ei siis isompi blokki, vaan tollanen just poikittain tee isoksi lötköpötkö. Kun se tilanne oli kuitenkin niin, että se oli aika 50-50 pallo ja en olisi ehtinyt siihen, mutta mä olin kuitenkin niin lähellä palloa, se tuli niin kuin me mentiin niin samaan aikaan siihen palloon, että jaloilla jos noihin lähtee, niin se voi usein miten päättyy huonosti, jotakuta sattuu tai jotain muuta vastaavaa, niin mä päätin nyt tehdä tommosen ratkaisun, se toimii ihan hyvin, sain itteni sen pallon tiellä, mikä on totta kai se tärkeä juttu. Se pallo jää näköjään vähän elämään tonne boksiin ja mä sit vissiin missasin sen, kun mä koitin sitä nyrkkeillä ja sit tulikin vähän kiire jo palata omaan maaliin, mut sit laukaus jäi vähän heikoksi. Mut joo, se eka torjunta oli hyvä. Mun mielestä se oli ihan oikea ratkaisu multa tällä kertaa. Vaikka ei ollutkaan nyt mikään oikein oppinen pikkublokki tai iso blokki, vaan just tollanen vanhan liiton tyylillä, kova ja poikittain. Pysytään vielä Koips-pelissä.
kulmapotku ja pallo jää taas vähän elämään ja sitten sieltä tulee jonkinnäköinen puolittainen saksipotku ja se muuttaa vielä suuntaakin tuossa matkalla, mihin mä joudun reagoimaan. Ja reagoin siihen hyvin. Mä oon hyvin tasapainoisessa asennossa ja en lähde hötköilemään, vaan ootan just ihan rauhassa, koska siinä on trafiikkiä mun eessä, niin mä tiedän, että se laukaus saattaa vielä osua matkalla johonkin. Näyttö on treenattu myös viime kaudella tosi paljon treeneissä, että pistetään semmoista pientä trafiikkiä vähän siihen pallon eteen ja ei lähdetä myymään itseään ulos heti saman tien, vaan odotetaan vielä ihan viimeisen asti. Toki ei voi odottaa liian pitkään, mutta kuitenkin sen verran, että nähdään, että osuuko se mihinkään. Tossa se muutti suuntaa ja meikäläinen kerkesi hyvin reagoimaan, kun oli tasapainossa ja sain pallon kiinni siitä suunnanmuutoksesta huolimatta. Ei mikään niin kuin hohdokkaan näköinen torjunta, mutta loppupeleissä kuitenkin noikin on tosi vaikeita, koska se etäisyydet on tosi pienet ja se suunnanvaihdus voi olla tosi merkittävä, ihan muutamia senttejäkin. Niin siinä mielessä tosi hyvä torjunta. Seuraavaksi MPS vastaan pelattu matsi. Sieltä tulee vapaapotku, mikä pelataan jotenkin vähän hassusti, mutta siitä lopulta sitten pääsee ampumaan MPS-pelaaja ja laukaus sieltä 16 ja hyvä yhden käden torjunta yli maalista. Se oli kova laukaus. Se sai hyvän osuman siihen palloon ja se tulee kovaa sieltä puolustajan takaa, mutta mulla on jälleen tosi hyvä tasapainoinen asento ja mä pääsen ponnistamaan sen pallon tielle yhdellä kädellä. Hyvä selkeä osuma palloon ja pallo yli maalista. Ei oikeastaan mitään hätää tässä. Ja kulmapotkulla jatkettiin. Tässä meni taas kaikki tosi hyvin. Mä olin hyvin valmiina siihen laukaukseen. Ja sit kun se tuli, niin mulla oli hyvä tasapainoinen asento ja pääsin pallon taakse. Pääsin ponnistamaan oikein hyvin ja ohjasin sen hyvin maalista ylitse. Ei mitään ihmeellisiä taikatemppuja tai kommentteja. Loppujen lopuksi aika perustorjunta, mutta kuitenkin. Oli sellainen matsi, että tässä oli eniten tekemistä koko kaudella. Oli paljon hommaa. Tilanteet tuli tosi paljon ja pääsi oikeasti torjumaan parikin kertaa, pari hyvää torjuntaa. Niin lähdetään ihmeessä kurkkaamaan, mitä kaikkea tämä peli pitikään sisällä. Ensimmäinen. Sieltä tulee laituri. Leikkaa sisään, ohittaa hyökkäin puolustajan ja ampuu kovaa kohti maalia. Hyvä torjunta tonne oikealle, mutta sitten kun me katsotaan vielä toi hidastus, niin tuossa oli vielä pieni muuttuja matkalla. Eli torjunta itsessään on tosi hyvä, mutta sitten kun me katsotaan tässä, niin se ottaa vielä kimmokkeen muomasta puolustajasta. Ja se, mikä kimmottaa sen pallon vielä vähän kauemmas musta, me joudun reagoimaan siihen, että me joudun vielä kurottamaan vähän enemmän, vähän muuttamaan mun torjuntaa. Mä saan hyvän osuman siihen palloon ja se kimpoo kulmaksi. Mutta just vaan se, että se pallo jälleen muuttaa suuntaa, puhuttiin niistä muutamista senteistäkin, mitkä olivat tosi merkittäviä, niin tässä se vielä korostui, koska se laukaus oli tosi kova ja se kimmoke tuli aika viime hetkellä. Mutta meikäläinen oli onks valmiina, vaikka torjunta oli jo vähän liikkeessäkin, niin pystyin silti reagoimaan siihen kimmokkeeseen ja ohjaamaan sen hyvin käsillä kulmapotkuksi. Tosi hyvä torjunta ja tää oli aika pelin alussa muistaakseni, niin tästä tuli sellainen hyvä confidence boosti vielä, kun peli oli vielä paljon jäljellä, niin tosta tuli hyvä jatkaa. Seuraava, pienellä joululla. Kaveri pääsi läpi sieltä vasemmalta ja todella hyvää maalipaikkaa. Meikäläinen joutuu lähitorjumaan, mä tuun tosi hyvin vastaan taas maalilta jälleen kerran. Ja pidän vaan itteni isona yksinkertaisesti. Ei tossa niinku mitään muuta oikeastaan voi tehdä. Mä pidän itteni pystyssä, mä oon kärsivällinen, mä annan sille hyökkääjälle sen aloitteen. Hyökkään annan tehdä sen ratkaisun ja oon vaan siinä pallon eessä. Ja toi ei nyt oo mikään sellainen iso blokki, vaan toi enemmän sellainen pieni blokki justiinsa, että mulla on kädet vaan tossa eessä ja on isona sen pallon eessä ja pallo osuu nyt tohon mun oikeaan käteen. Käden pitää olla tossa paikalla blokissa tosi usein. Näkee mun nuoren maalivahdella, että ne kädet putoo tonne alas, niin niistä ei oo täällä ihan kauheasti hyötyä. Ne on hyvä pitää tossa ylhäällä, tästä pääsee sitten tekemään erilaisia nopeita liikkeitä niillä käsillä. Niin muistakaa pitää ne kädet tuossa valmiina ylhäällä, niistä on paljon enemmän hyötyä silloin, kuten tässä. Edelleen sama peli, toinen puoli aika vähän pimeätä, hyökkäjä leikkaa keskelle, ampuu ja meikäläinen torjuu. Jälleen kerran tosi hyvä vasemman käden torjunta, jälleen kerran myös hyökkäjältä hyvä suoritus, pääs ampumaan, pääs kääntämään sen jalkansa vapaaksi. Kova laukaus koitti takakulmaa ja tällä kertaa tuonne vasemmalle puolelle. Hyvä vasemman käden venytys ja sormilla pallokulmalipulle ja
tässä on mun lemppari ase tässä torjunnassa. Joo. Toi oli hyvä tyyppi toi Ripsin laituri. Se tuli aina posittamaan, jos tuli hyviä torjuntoja, niin se oli kyllä sellainen niin kuin rehti jätkä ja tosi hauska jätkä, ketä pelata vastaan. Niin, tää reaktio oli mun mielestä vaan tosi mahtava. Mut joo, jälleen kerran tasapainoinen, hyvä torjunta-asento ja valmiina reagoimaan laukaukseen ja torjumaan. Tossa mun taimaus on taas tosi hyvä, kuten nähdään. Mä otan pienen kevennyshypyn, missä mun kädetkin heijaa taaksepäin vähän sen ja pääsen siitä tosi hyvin suoraan pallon perään. Ja saan siihen käden vahvasti väliin ja kulmaksi. Hyvä torjunta, yksi mun lempparitorjuntoa tällä kaudella ilman muuta. Ja sit, no, en voi olla korostamatta tota ampujan reaktio tässä tarpeeksi. Että siitä tuli hauska, se naurattaa vieläkin. Vielä kerran Ripsiä vastaan läpi jo ja iso blokki. Meidän toppari häviää kaksinkamppailuhyökkääjä vastaan, oliko siinä rike vai ei. En tiedä, en ota kantaa, mutta sitten eikä tos voinut jäädä sitä itsekään miettimään. Hyökkääjä tuli läpi, meikäläinen lähti sähäkästi vastaan ja tein vaan itteni isoksi. Ja sitten jollain muistaakseni säärellä torjuin tuon kaveri. Koitti pistää etukulmasta sisään, mutta tukossa oli. Tosta kun takaa katsotaan, niin siinä on just, mulla on kädet auki, mulla on jalat auki, mulla on oikeastaan kaikki. Niin kun, mä oon niin isoksi tehnyt itteni, kun mä vaan pystyn. Ja nyt se osuu tuohon mun vasempaan jalkaan ja menee siitä kulmaksi. Hyvä lähitorjunta meikäläisiltä jälleen kerran. Toi on ehkä sellainen juttu, mistä mä ite, niin kun, tai mitkä mä koen vahvuudeksi itselläni. Semmoinen reaktiotorjunta ja semmoinen lähitorjunta pelaaminen on sellainen juttu, missä mä koen olevani ihan hyvä. Niin tossa ehkä yksi osoitus siitä. Siinä ne sitten oli meikäläisen kohokohdat viime kaudelta. Hyviä torjuntoja. Kyllä mä oon tyytyväinen siihen, mitä tuli katsottua. Oikeesti muutama oikeesti teknisesti tosi hyvä torjunta. Oli myös erilaisia torjuntoja, oli just jalkatorjuntoja, oli reaktiotorjuntoja, lähitorjuntoja, kaukolaukauksien torjumista, kaikkea tollaista, niin laajaa settiä ja huomasi, että pystyy torjumaan oikeastaan mitä vaan, no ei nyt mitä vaan, mutta erilaisia palloja, niin nämä on hyviä, kun pystyy näin jälkikäteen katsomaan ja arvioimaan sitä omaa tekemistä. Mikä oli sun lemppari? Kerro tuolla alhaalla tai kerro vaikka sun top 5 torjunnat näistä, niin katsotaan vähän, miten, mistä jengi on tykännyt, mitkä torjunnat on ollut porukan mielestä hienoja ja mitkä on ollut vähän tyylisempiä. Mun lemppari on ehkä Rips-pelistä joku, koska siinä tuli aika paljon oikeasti hyviä torjuntoja. Se yksi on varmaan ihan vaan sen laiturin reaktion kannalta sellainen oma lemppari. Mutta joo, toivottavasti tykkäsit videosta. Tän kuvaamisessa nyt meni taas vähän pitempään kuin oletin, mutta tulipahan nyt kuvattua. Ja palataan ensi videossa. Kerro tosiaan alle lempparista, tykkää videosta ja kaverille ja niin poispäin. Ja palataan taas seuraavan videon parissa. Moi moi!